lähdössä. Mä oon Jöyvikin asemalle ja Antti tulee tuosta. Me ollaan lähdössä reissu. Moro! Onko Lähetään meillä mukavaa? Onko no on? Me ollaan menossa täällä kohti Jotunheivin vuoristoa. Mitkä fiilikset on? Hyvät fiilikset. Päästy lähtemään ja semmonen innostunut olo, semmoista tervettä semmoista kihelmöintiä. Tuolla on muuten vuorilla niin lumi jo. Siellä on hyvin satanut lunta ja me käydään kattoo autolle parkki. Nyt Tuomas soittaa, se tulee tuolta kohta. Vastataanpa sille. Kello on 11:30 illalla. Me tuossa paistoimme kaakaot. Se voi sanoa noinkin, mutta keitettiin kaakaot ja syötiin vähän iltapallaa ja nyt me ollaan tänne makuupusseihin ryöpymässä ja ulkona myrskyää ja Tuomas on tulossa sieltä. Nyt näette Tuomaksenkin. Tuomas tuli nyt tänne meidän telttaan ja me ruvetaan nukkumaan. Ja aamulla 6 ylös ja lähdetään vaeltaan tonne vuoristoon. Näihin tunnelmiin hyvää yötä, kunat. Huomenta. Kello on joku 6 ja mä oon herätty uuteen päivään. Teltta meidän syödä lähtee lentoon, tuulee niinku ihan sairaana. Joku 20 metriä sekunnissa varten. Oikeesti eikö meinannut lähteä pojat oikeesti lentoon tuo teltta? Vähän pieksi niskaan. Pikkusen pieksi. Me täällä keitetään aamukahvia, Antti just laittaa tässä kuppiin kahvia tänään olisi 1 000 000 kilometriä vaellettavaa. Hypotermista pyritään tässä selää. Joo, ja Tuomaksella on hypotermia ollut yöllä. Siellä on kaveri lähtenyt kesäpussilla, niin eihän sitä tuu mitään. Mutta nyt sitten vaan lähdemme kohta ajelemaan autolla vuoren päälle. Sinne lähetään. Memurupu. Ensimmäinen tavoite. Siellä alkaa aurinko nousee vuoren huippuun ja tuolla näkyy on se kaunis tommonen vuori. Ja on muuten puhasta vettä järvessä. Ihan sinin. Aamuaurinko alkaa nousta ja 3 retkeilijää menossa kohti Surtningsyönin huippua. 2368 metriä merenpinnasta. Matkaa sinne on Patjaralla vielä sen 6 tuntia. Ehkä tunti me on tultu. Ja fiilis on erittäin hyvä ja korkea jokaisella. Ja miksei näissä maisemissa? Miksi ei? Meidän vaan pitää kiirettä sillä lailla, että me kävellään ihan joutuisasti, että me keretään käydä siellä huipulla vielä tälle päivälle. Ennen pimeää, että se on hitusee siinä ja siinä, että keretään. Tunteroinen tultu. Järvenpää näkyy. No järvenpää näkyy, me on aika vauhtia tultu. Hyvää duunia, hyvää duunia. Mikä fiilis? Semmonen, että tuikkapa tuolta sivuta. Suorassa lähetyksessä. Suorassa lähetyksessä tuikkaat tuli taskuun. Tää? Tuikkaat tuli taskuun, aivan oikein, kuulit oikein. Maisemien päällikkö tulee esille vuorten takkaa ja nyt on sitä niinkö naatittaa. Tää on mahtavaa. Aivan mahtavaa. Mitä Antti, Pistää 5. Hei! Heitä 5. Tää on makio. Aamutuima lähti kävelee ja Arska tulee esille ja Sulanteri menee nukkumaan. Tää on vaan ihan jäätävän mahtavan näköistä tää kaikki. Siis tässä on niin helppo olla onnellinen tässä tilanteessa. Niin kaunista. Tää on niin kaunista. Ja maisemat koko ajan vaan muuttuu paremmiksi mitä ylemmäksi me tullaan menemään. Täällä tuulee niin paljon, että ei tarvi hengittää. Kun tuuli tekee sun puolesta sen, että ei tarvi hengittää. Ja on täällä mahtavat maisemat. Ihan sairaan siistin näköistä.
Ja sen verran tästä jaksamisesta mulla on vasemmassa jalassa ihan jäätävä rakko tulossa. Vaikea puhua kun tuulee niin paljon. Niin tulos ihan jäätävä rakko ja vähän hidastaa sitten kävellä, mutta ei se haittaa. Me laitetaan kohta uudet sukat ja rakkolasterit. Mulla on kohta perillä tossa yhdessä paikassa. Mikä fiilis? Ai tuonne voi tippuakin. Oo. Ei tähän ikinä totu tähän rinkan kantamiseen. Siihen kyllä lisää painoa tonne nilikoille ja muille. Joku 6 kertaa pyörähtänyt vasen nilikka. Mutta ei vielä ole mennyt nivelistä. Koko ajan pelkää, että milloin menee. Ja tää polku on tämmöstä oikeesti niinkin tosi kivikkoista. Niin perillä memurpus. 3 tuntia vartti tultiin järven pintaa pitkin. Miten se maistuu? Se oli aika nopea ja hyvä reissu. Ei valittamista. Hikeä pukkaa ja se on tervettä. Me löydettiin tommonen tosi näppärä maja, missä me voidaan yöpyä. Ei tarvitse teltasasti nukkua, saajan tuletkin tänne teette. Täällä on mahtavaa. Kaikilla alkaa energiatasot nousemaan. Kun olemme syöneet tikkamasala. Masahlan tikka tuli kylälle ja antoi meille pikkusen syötä. Nutellaa, niin vähän tähän puolipurkkia. Niin tuolla vettää Pystyy suosittelemaan. ja pelokas poika vettää tuolla nutella. 400-800 kaloria per hässäkkä, niin kyllähän siitä lähtee. Ei, mitä mä sanoin? 100 grammassa 480, niin Niin, 2,5 tonnia. 2,5 tonnia pussi, niin kyllä tässä on vettä. Mitä Niin kyllä sillä lähtee. hyvä. Se on muru. Koldia. Joo. Nescafen kolme. Oi, että hyvä paha. No ei se kotona niin hyvä ole. Niin kai, niin tuossa tuli se mitä puhuttu. Täällä on kaikki paremman makuusta. Eli kaikki ihmiset, jos te haluatte syödä hyvin jotakin hyvää ruokaa, niin tulkaa tänne syömään. Täällä on kaikki paljon paremman makuusta. Miettikää italialainen pasta. Mä söin muuten italialaisen pasta bolognese. Voin kertoa, että oli ihan Se ja savu ja kaasu. ja tuskan. Ne tuskakilometrit rakko maistuu siinä pasta bolognesessa ja ainakin mulla tuntui maistuu. Mutta ei mitään, me lähdetään kohta vuoden päälle. Mulla on itellä rakkolaasterit molemmissa jaloissa ja Antilla on kans, jos onkin varpaassa. Yhdessä varpaassa. Tuomas on niin kova jätkä, sillä ei ole mitään, ei se tarvitse. Vähän kylmä, kun märät vaatteet. Oo muita vaan. Mutta ensi yönä ei oo kylmä. Ei. Toivottavasti. Tämä on yllä 180 astetta. Niin se on. Tuli. Me tehdään sauna tänne. Paljonko siinä oli matkaa sinne huiput? 7 tuntia. 7 tuntia ylös ja Hölkkää alas. hölkkää alas. Katsotaan keretäänkö tälle päivälle. Jänskättää.